Siinä se olisi. Brittiläinen Dragon 32 kotitietokone 80-luvulta. Se perustuu samaan referenssitietokoneeseen kuin Tandyn Color Computer ja siihen käy aika lailla samat lisävarusteet. Esimerkiksi tämä Lerppu-emulaattori on alun perin tehty Color Computerille. Ja Suomesta on silleen mielenkiintoinen, että on myyty Finlux Dragon 32-sena. Ja kyllähän se on niin, että jos joulupukki olisi tuonut Finlux Dragonin jouluna ennemmin kuin Commodore, niin kyllä siinä olisi moni ollut pettynyt. Tämä ei nimittäin oikeasti ole mikään kovin mahtava pelikone ainakaan. Suhteessa brittiläisiin muihin kilpailijoihin, eli vaikka siihen aikaan kaikkein suosituimpaan brittikoneeseen Spectrumiin, niin onhan tämä paljon vakuuttavamman oloinen tämä Dragoni. Että ei tällä Spectrumilla kukaan haluaisi mitään isompaa romaania kirjoitella, mutta Dragonilla se varmasti vaikka onnistuisikin. Dragonin peliohjaimet on analogisia ja tämä nimenomainen tikku ei ole mikään erityisen hyvä, mutta se on aika valtavan kokoinen suhteessa vaikka tuohon Atari 2600 sen peliohjaimeen. Ja se on vähän näin, että ennemmin pelailisi kyllä tällaisen adapterilla ja tällä Atari-ohjaimella kuin tällä tikulla pelejä. Ja tällähän ei ole olemassa mitään semmoisia aikansa isoja hittejä juuri, että siellä löytyy joku Jet Set Willy löytyy ja Jackie Eck ja Saxon virallisina versioina, mutta muut on sitten tämmöisiä vähän niin kuin kopioita, niin kuin tässä Tone Rider on kopio Polderdassista. Ja mä oon nähnyt kaiken näköisiä kopioita Polderdassista ja tää nyt edes ole edes mikään niin kuin sieltä parhaimmasta päästä. Tai ainakaan kovin uskollinen, että mut nämä on hauskoja pelejä, aikansa ilmiöitä. Kiitos, että katsoit.